hoidetaan tämä ilmaispelijakso loppuun. Ja te tulette tykkäämään siitä. Eli me käytännössä testataan nyt kaikki Steamin, kaikki Steamin huonot ilmaispelit tai maksimissaan euron pelit, että teidän ei tarvitse. Alastomuutta, seksuaalista sisältöä, ilmaispelit, rennot. Mihin me tultiin? Apua. Kato sen ilmettä. Anteeksi Miisa, sä nyt et pääse viettelemään näitä kaikkia. Tää kuulostaa vähän semmoista niinku rape simulaattori enemmänkin. Eat girls and do whatever you want. Siis tää on niinku runkkaussimulaattori. Mitä? Stroke with one hand, hit your balls with the other. Haluatko sen katsoa, kun mä pelaan runkkaussimulaattori, Miisa? Mä en halua katsoa, kun sä vedät käteen siinä mun vieressä. Mua vähän huolestuttaa tää, kun tähän tulee tiedätkö sen perusteella, että mitä on aikaisemmin haettu. Niin täällä on pelkästään näitä pornopelejä. Niin kuka sitä akkuntia sitten on käyttänyt? Ani Daddy Simulator. Siinä vähän se. Tentai Tentacle Bicycle Race. 80 senttiä. On se kyllä vähän hintava. Mikä biisi se? Mitä tässä pitäisi nyt? Kerää nyt niitä merkkejä. Ai, kivet. Tässä on tämmönen vähän Pokemon-mainen musiikki myös. Oho. Nyt me valittiin laatupeli. Eikö se ole mitään muuta oikeasti kuin tää yksi? No niin, mutta tässä on eri levelejä. Tää varmaan menee aika paljon vaikeammaksi jossain vaiheessa. Tää on just semmoinen, mitä mä 80 sentiltä peliltä odotin myös. Mä nyt en oikein ymmärrä, se on ideana. Siis oikeesti milloin tää loppuu tää peli? Aha, nyt se jäät kiinni. No niin, eli level 14, 179 koinia. Tää niinku alkaa samassa kohtaisessa koko ajan. Siis tää peli nousee päähän, kun tota vaan tuijottaa. 79 sentillä odottanut vähän parempaa kuin yhdessä. Tää varmaan menee ikuisesti tää peli vaan eteenpäin, just tälleen. Loput on pelattavuus. Pysykö me vaihtaa peliä? Joo, varmaan. Mikä sä arvosanat pelille? Ehkä 0.5/5. Mutta näyttää kuumattavalta, joo. Taas, me ei päästä vaan peliin. Siis onko niin, että hosti on aina niinku spektaaja vai? En mä usko. Musta varmaan tää peli alkaa sitten, kun kaikki tulee. Mä en tiedä, tuleeko tänne ikinä ketään. No, oliko tää pelitesti sit tässä? 0/5. Siis, joo, siis se, että jos äsken 0.5/5, niin toi oli niinku 0.1/5. Hei, se on joku tappelupeli. Mennään siihen. Aha. No tää on ongelma. Ei, kun tähän tarvii tämän Xbox-kontrolleri. Niin kokeen kaikki nappaimet. Tää nyt ei mene ihan niin nappi tää meidän plänä, tää ilmaispelien testaaminen, kun mä olisin kuvitella. No ei kyllä joo. Hoidetaan tää ilmaispelijakso loppuun ja te tulette tykkäämään siitä. Me pitäis siis laittaa nyt vaan asentoon joku 10 peliä kerralla. Niin. Ja nyt me vihdoinkin päästään pelaamaan tätä mahtavaa peliä. No niin, tää vaikuttaa hyvältä. Kaikista ilmaispeleistä kyllä kaikista maailman paras. Tästä tulee mieleen vaan niinku Mario. Mario? Miten sulle tulee Mario? Haluatko? Tää on ihan hyvä peli jopa. Onko? Oh. On hyvä peruuta, eikö peruutakin? Näitä tämmösiä, mä hätään ne aina. Vitsi, ne ainakin vetää niinku... Eikö tönää sille taaksepäin? Ai, tojen kevät. Joo, no, yritetään vielä. Kerrankin löytyi peli, joka toimii, Miisa. Nyt me ei luovuteta, niin. Luovuteta helposti. Noniin! Tääkö niinku, nyt tuli jotain, ihan kun tästä tulisi nyt joku loppubossi. Hei, nyt ammu niitä tynnyreitä sit, kun noi menee niihin lähelle. Joo, mut... Sä suoraan kävelet. No siis mä halusin... Ai, mut niitä ei voi tappaa. Noniin. Mites ne laatikot siinä alla? No, mulla on vähän kiire nyt tässä, Miisa. Mä nyt en ymmärrä, mitä toi mun spelli tekee. Tää on jotenkin niin helppo peli, mutta sitten mä brain lagaan vaan tossa. Mulla on nyt vähän... Ilmaispeliksi itse asiassa tää oli ihan hyvä mun mielestä. Et mä kyllä silleen niinku huvin vuoksi ajan tappoin semmonen mobamainen meininki vähän. Verrattuna noihin kaikkiin muihin ilmaispeleihin, mitä me päästiin kautta ei päästy pelaamaan, koska ne oli niin huonoja tai jotenkin... Meissä ei voinut olla mitään vikaa, se oli joo, nimenomaan. 4/5. Neljä. On nähtynä, että se on ilmaispeli. 4/5.